vielä KTP:llä tässä puolella loppuun mahdollisuus siirtyä 1-0 johtoon. Pallon takana Ilari Äijälä, HJK:kin koko joukkueen voimin puolustaa yksi mies muurissa Tanaka. KTP:lläkin koko joukkueen ylhäällä, vapaapotku tulee siihen, ei kuitenkaan KTP ensimmäinen pääsee, Oksanen pääsee laukomaan kaukaa ja laukoo pallon maaliin. Siellä on itse asiassa taitaa olla Nossa Lodi, kuka pallon lopulta ohjaa maaliin ja KTP siirtyy 1-0 johtoon. Oksanen pääsee laukomaan 20 metristä ja siellä Nossa Lodi on ohjaamassa maaliin edessä pallon maaliin ja KTP nyt arvokkaaseen johtoon ensimmäisen puoliajan. Tähän loppuhetkille 45 minuuttia hetken päässä täynnä ja siellä pojat vielä laittavat tanssia pystyyn. Tässä vielä uusintana tuo tilanne, siihen pääsee HJK ensiksi väliin. Kauan kestää kuitenkin saada ratkaisu. Pelaa lopulta laitaan Ojanperä. Nosa Lodi pääsee pelaamaan pallon pois boksista. Sitten tullaan Muinosta jaloille. Ja siitä KTP:n Bob. Jättää kuitenkin tehtävä sitten Joni Korhoselle. Ja sieltä pitkä linko. Pallo jää hieman vajaaksi hyökkäyssuuntaan ja näin pääsee KTP sitten katkaisemaan tämän tilanteen. Puskee suoraan takaisin Jakubille. Pirinen keskitys lähtee, siihen pääsee Nosa Lodi väliin. Ja palloon Gruborovic, Muinonen. Hieman hiljainen syöttö siihen kuitenkin menee Äijälälle. Aspegren ja kovaa kamppailua KTP:n kenttäpuoliskolla. VPS saa hankittua pallon omilleen. Nosa Lodi pääsee väliin ja sieltä on jo hielletty aikaisemmasta tilanteesta VPS:lle. Jälleen on vapaa potku. Kanakuunisen alle. Napuju pelaa pistolla. Joku vastaan ja Moni tulee loistavasti tilanteeseen ja pelaa uimalla ulostilanteesta. Ja tuolloin Pyhäräntä pääsee tulemaan pallon. Hienoa puolustamista siinä numero. Pananen katsoraossa, hieno syöttö oikealle laidalle ja nyt on Lahdella paikka tehdä maali. Hienosti liukuu Nosa Lodi tuohon ja pallo ylärimaan Nosa Lodin jaloista. Siinä oli lähellä oma maali. Mutta kuitenkin. Näyttäisi, että siitä rajoittaisi tulevan, mutta ei kuitenkaan tule, vaan se tulee HJK:lle. Ja siellä on Jallow jo boksissa odottamassa tuota heittoa. Ja sekin mielenkiintoista ei itse ainakaan ole huomannut eikä yleisökään, että onko neljäs erotuomari antanut vielä mitään lisäaikaa. Mutta lisäaikaa kuitenkin joka nappaamaan pallon vastustajalta. Ja saattaa kerran tai kaksi onnistua tässä ottelussa vielä näissä aikeissaan. Tämä maalintekopaikat. Jurvainen pallon perään ei saa käännettyä, mutta saako siitä kulmapotkun? Vielä kotijoukkue kuitenkin hanakasti hakee näitä paikkoja. Rahimi kääntö keskelle. Siellä on kuitenkin Lodi paikalla. Todella on vapaana siinä kaksi rovaniemeläispelaajaa maalin edessä. Ei kuitenkaan saanut laitettua palloa maaliin. Ja jälleen uusi keskitys. Siihen pääsee Nosa Lodi väliin. Ja Muinonen pelaa Aspegrenille. Vastassa Äijälä. Apuun tulee Heimonen taustalle. Mäkitalon keskitys lähtee siihen. Kuitenkin pääsee Nosa Lodi väliin. Gruborovic puskee suoraan takaisin Jakubille. Pirinen keskitys lähtee, siihen pääsee Nosa Lodi väliin. Ja palloon Gruborovic, Muinonen. Kovaa kamppailua KTP:n kenttäpuoliskolla.
VPS saa hankittua pallon omilleen. Noselodi pääsee väliin ja sieltä on jo helletty aikaisemmasta tilanteesta VPS. Sauli Kilpeläinen, todellinen sankari tässä ottelussa, tuli torjumaan tuon rankkarin liigadebyytissään. Nyt meinaa käydä useassa tällä kertaa Noselodille, mutta Mäkelä, Tamminen, Hertsi keskellä. Tamminen lähtee keskittämään, siihen pääsee Noselodi väliin.